huomenta vaan, tai päivää. Ammattilaisethan oli se varmaan ensimmäisiä ahvenfileitä paistelemassa, mutta koska amatöörejä ollaan, niin ollaan menossa näin aamupäivällä vasta. No, mut Pirkille muutama viikko ei ole tässä päässyt jäälle. Ollut vähän kaiken näköistä puuhaa ja kiirettä, mutta tänään sitten mennään kokeilemaan. No niin, järvimaisemissa ollaan. Tosta olisi tarkoitus mäki alas ja rantaa ja siitä sitten paikoille. Tuolla on toinen paikka, olisi tuolla vähän kauempana, mutta tänään ei käydä siellä. Mennään tonne vähän tutummille mestoille ja lähdetään koittaa, jos sieltä vaikka ahven purasis kiinni. Mutta ei mitään. Lähdetäänpä kokeilemaan. Joo, kohteessa ollaan pari reikää jo käyty ja kyllä nyt tänään on ihan mahdottoman hiljasta ollut. Käyty tossa vähän niinku, se on ollut 6 metriä vettä ja sitten on ollut sellaista reilua 3 metriä, mutta ei vaan minkään näköistä kaveria on liikkeellä. Pottipelinä on tänään tuollaiset liitsin, vähän eri värejä käyttänyt. On ollut vihreätä ja nyt on toi valkoista ja kokeillaan sitten vielä vähän pinkkiäkin tuossa kohta puoleen, mutta tuulikin rupeaa nousee mukavasti tässä, mutta ei, tänään ei vaan onnistu, mutta katsotaan. Joo, yrittää. Tuuli on nyt tossa selän takana, niin kukaan huomaa vielä. Aika navakasti alkaa. Aika navakasti alkaa puhaltelemaan. Tässä nyt sellainen puolisen tuntia oltu ja tuuli vaan kovenee koko ajan. Niin eihän täällä mitään tarvitse tapahtua. Tuleepahan ulkoa.